kaveri on. Missä? Mä tapoin tän niinkuin taunossa. Mulla! Hyvä! Helppoa ku se osaa. Eiks näin? Mulla tässä just puu. Se tulee. Okei, sait toisen, hyvä. Missä toinen? Tossa, takana. Okei. Okay. Oh. Niin samat ryssät mun mielestä. Hyvä. Ai ai, tuolta. Tosin. Siinä on toinenkin. Tuo tässä krakki. Hyvä. Mitäs hyökätä? Oikee! Kyllä! Hyvä makee!